Eikö se ole siellä 6 kerhossa? No mut se lupas kyllä tulla illaksi kotiin. Joo, ei tässä kauan mene. Niin täällä olisi varmaan muuten ne viime talven hiiretkin jäljellä. Morjens, pitää katsoa mihin astuu! Joo. No täällä pelkään niitä. Keitä saa se kahvi, niin mä käyn kuule morottaa ne hiiret. Okei. Joo, ne on siellä. Mitä nää on? No näyttää lukiolta ja rakkauskirjeeltä. Avataanko ne? Avaa. Mä olin tietää mitä nää on. Rakkaimmalle Ainolleni. Rakkaimmalle Ainolleni, kaipaan sinua päivä päivältä enemmän. En ole saanut ajatuksiani pois kohtaamisestamme. Sydämeni täyttää kylmä kolkkous kuin rinteet kiviset. Mutta katseesi lämmittää, kylmyys sielussani kaikkoaa. Odotan vastaustasi, kuin kuuta nousevaa. Rakkaus ei kaikkoa, rinnallani kaipuu kaivertaa. Kun sinut taas näen, päivilleni merkityksen saan. Yksinäisiltä vuorilta, ikuisesti sinun, Olavi. Yksinäisiltä vuorilta, ikuisesti sinun, Olavi. Mut vaarin nimi oli Veikko.